Tchadam! Rahapodia taas pukkaa ja nyt kun meillä on ollut näin tolkuton määrä vieraita, niin täytyy vähän niin kuin kerätä kasaan, että mitä tässä viime aikoina on tapahtunut. Joo, hetkeksi sivuun. Startuppaamiset, tekoälyt, kaikki tämän tyyppiset hommat. Nyt keskitytään, että mitä ihmettä, hei. Mikä se talousmediassa, mikä ihmisiä kiinnostaa tällä hetkellä? Mitkä uutiset pomppaa sieltä esiin? Joo. Päästään itsekin vähän kartalle. Joo, kun me ei oltu oikein kartalla. Kun me tätäkin jaksoa mietitään, mistä me puhutaan, niin jompikumpi kysyi toisaalta, että onko tapahtunut mitään viime aikoina. Että ei ikään kuin olisi tapahtunut, mutta sitten kun googletettiin, niin olihan sitä tapahtunut. Mut hei, kuumit hotti nyt. No mikä? Windows 95 mies. Windows 95 mies. Okei. Se on Suomesta. Joo. Onko tämä nyt niitä Euroviisu-juttuja taas? Aivan oikein. Okei. Ja tällä kertaa, Yes. kun mä kattelin sitä kaveria, se on nyt finaalissa. Okei. Mä olisin itsekin halunnut olla Windows 95 mies vuonna 1995. Koska... Silloin tuli Windows 95. Okei. Ja sitten, että hei, olisi pitänyt tajuta, että Microsoft, vähän ärsyttävä firma, Bill Gates, joo, mutta ei mitään, all in. Mä haluan olla Windows 95 mies, mä ostan nyt Microsoftin osaketta. No joo. Back-tradaus. Siitä ajankohdasta semmoinen vajaa 30 vuotta. Niin mä sanoin, että ne Windows 95 miehet, jotka silloin Microsoftin kelkkaan lähti, Niin. vaikka se oli silloin maailman kallein firma varmaan siihen aikaan, Niin. ne tanssii Euroviisun tahdissa nyt. Kui? Ja kova. Onko se tuottanut jotain? No, katot sitä käyrää, että se indeksoituna se on varmaan, silloin oli joku 5 taalaa ja nyt se on 400 taalaa. Että olisi ollut vaan siinä kelkassa plus kaikki osingot siihen päälle. Ei paha. Ei paha. Ja silloin, vaikkakin se oli silloin niin kuin jo tapissa. Siis se oli kaikkien mielestä, että tämä on ihan susituote, kaatuu, blue screen of death, sille, että se on niin kuin, että jengihän vihas käytännössä sen tuotteita, että tosi ärsyttävää. Mutta muutakaan ei ollut, niin minkäs teet? Mutta loppupeleissä niin se on vissiin, ne jälkikäteen kun katsoi, niin rahathan on tehty jollain aivan muulla kuin sillä käyttöjärjestelmällä, mistä sitten eniten puhuttu. Niin. Kyllä. Mutta hei, nyt me mennään tähän settiin, mikä me koottiin. Kyllä. Mikä osui ekana sun tutkalle? Uusi Suomi kirjoitti, tai siellä oli tällainen artikkeli, jossa niin kuin periaatteessa vähän verrattiin suomalaista ja muunmaalaista terveydenhuoltoa, ja siinä nyt pisti silmään sellainen statsi, että Suomessa yleislääkäri ottaa vastaan keskimäärin 6 potilasta Tunnissa. päivässä. Päivässä? Joo, kyllä. Okay. Italiassa 3-4 tunnissa. Okay. Joo. Italiassa, eihän siellä tapahdu ikinä mitään kova tahti, mutta selvästi siellä terveyskeskukset tapahtuu. Sielläkin terveyskeskukset rokkaa paremmin kuin täällä. Niillä on puhutaan paljon tällaisesta perhelääkäritulokulmasta, jota on implementoitu Isossa Britanniassa ja Italiassa. Ja varmaan Keski-Euroopassa aika monessa paikkaa. Aika monessa paikkaa, joo. En mä vaan niin kuin oikein ymmärrä sit kuitenkaan, että mikä tässä niin kuin suomalaisessa systeemissä, miten tämä on saatu näin julmettoman niin kuin solmuun. Et mä ymmärrän sen, että julkisella puolella hoidetaan kaikki ikävät jutut, sellaiset, joita ei kannata hoitaa, jotka on työläitä hoitaa, jotka on niin kuin, tiedätkö, ärsyttäviä hoitaa, kaikki tällaista, ja yksityisellä puolella hoidetaan vaikka kaikki. Neuvolat, eihän ne nyt ole mitään. Siis niin. Ei se nyt voi pelkästään kuraa olla se, tiedätkö, duuni, se julkisella puolella. Ei, en mä sitä tarkoita, mutta mä tarkoitan vaan, että niin kuin tästä oirekuvasta, niin kaikki sellaiset kivat, nopeat niin kuin hommapakettiin tyyppiset toimenpiteet ja asiat, niin hoidetaan yksityisellä, ja sitten kun alkaa haiskahtaa siltä, että oho, että tässä niin kuin tämä saattaa kestää kauan ja tästä ei voi oikein laskuttaa, kun tuoltakin loppuu rahat ja niin kuin näin, niin sitten laitetaan lähete tai julkiselle puolelle ja sitten se on niin kuin niiden ongelma. Siitäkin huolimatta, niin onhan se nyt vähän pysäyttävää, että vuonna niin kuin 2020 tämä terveydenhuolto tai niin kuin sote maksoi 19,2 miljardia. Ja nyt arvioidaan, että 5 vuotta myöhemmin niin se on
26,8 miljardia. Et niin kuin 5 vuodessa niin aivan hirveä pomppu. Niin, lähes 10 miljardia lisäkulusia. Mutta mieti nyt sitä, ei että... nyt 10 sentään, mutta siis sanotaan nyt runsas 5. No hei, se pyöristyy 10. No joo, mutta siis niin kuin joka tapauksessa 5 vuodessa niin kuin sanotaan nyt 25-30% lisää kuluja. Miten me voidaan niin kuin saada tämä systeemi näin mahdottoman solmuun? Mä en niin kuin vaan, meilläkin on ollut täällä sote-asiantuntija, superguru nyt, ja se antoi vähän toivoa, että suosittelen niin kuin vahvasti kaikille, jotka nämä sote-hommat vähän niin kuin ärsyttää, niin kuunnelkaa Rahapodin jakso 367, siellä on Ville-Veikko Ahonen. Joo, soten supervastaaja vastailemassa näihin kysymyksiin, ja se vähän niin kuin avarsi sitä kuviota, ja nyt niin kuin periaatteessa on edelleen niin kuin toivoa paremmasta. Mutta mieti nyt silleen, että tämä ei johda mihinkään tämä meidän keskustelussa, me mietitään vain 20 miljardia, se kaikki hukkuu sen taakse. Mutta jos me mietitään vaan nyt sitä yhtä lääkäriä ja sitä yhtä työpäivää, ja hänen, oliko se 5 vai 6 asiakasta? 6. Niin mitä ihmettä, kun se pitäisi hoitaa se 5 tai 6 ennen lounasta. Et mitä siellä tapahtuu terveyskeskuksessa? Päivä alkaa, sanotaan nyt viimeistään ysiltä, ja sitten aukeaa se ovi, että tervetuloa. No siellä on varmaan sitten niin ensimmäiset 3 on no-showta, että aika on, mutta tyyppi ei tule paikalle. Ei pysty hoitaa. Mä en tiedä, lasketaanko niitä näihin kuvioihin. Mutta sitten se, että tiedätkö, tyyppi sisään, sitten yskäset tähän, selvä, flunssa, ei muuta kuin tästä paperit ja ulos. No mä tarkoitan sitä, että siitä pitäisi saada sellaista liukuhihnatyötä. Kyllä. Niin, siis ihan sama missä alalla, jos sä oot oikein semmoinen syvä osaaja asiantuntija, niin sun pitäisi olla räväkkää touhua. Kyllä. Ja oikeasti sitten diagnoosi eteenpäin, ei sinne jäädä niinku jutustelemaan. Joo, mutta onhan se niinkin, että ne likurit, jotka on siis kuitenkin meitä taitavampia, koska ne on päässyt lääkikseen, no mä en hakenut sinne, mutta eihän mä tiedä, mutta kuitenkin, että ne on kohtalaisen fiksuja tyyppejä, niin jotenkin vaan niin kuin erinäisiin niin kuin hallintohimmeleihin ja kaikennäköiseen muuhun tällaiseen niin kuin palaa aivan suhteettomasti aikaa. On puhuttu siitä, että se, että me poistettiin niin kuin sihteerit sieltä, niin on johtanut siihen, että niin kuin lääkärit lähinnä tekee näitä sihteerihommia niin kuin 90% päivästä. Vähän niin kuin siis peruskoulujärjestelmä uusiminen, niin sielläkin opettajathan sanoo, että mitä se nyt oli, 80% niin kuin menee muuhun kuin opettamiseen. Et jotenkin tähän julkishallintoon on nyt saatu niin kuin sysäytettyä tällainen oikea niin kuin perkeleen syöpä hallinnon ja byrokratian ja kaiken mahdollisen turhan tekemisen kautta kaikesta päätellen. Ja mä ihmettelen, niin kuin, tämä jos mä opin jossain vaiheessa ennen kuin mä delaan, että mä saisin tietää edes kuolinvuoteellani, että kuka näin on päättänyt, kuka on niin kuin aiheuttanut, niin kuin mikä oli se tilanne, päätös, miten tämä niin kuin prosessina meni näin perseelleen. Miten tämä niin kuin ylipäätänsä niin kuin on voinut tapahtua. Niin kuin sekä peruskoulu, mutta myöskin tämä sote-himmeli. Että sulla on lekurit, jotka niin kuin saa, niin kuin, ne vetää pääpunaisena hommia, ne tekee niin kuin ympärivuorokautisia päiviä ja se kaikki, mitä ne saa aikaiseksi, on 6 potilastapaamista. Että onhan tässä nyt jotain niin kuin, siis pahasti vialla. Eikö nämä lekurit vaan voi sanoa, että nyt riittää? Nyt jos puhutaan taas siitä yhdestä terveyskeskuslääkäristä, hänellä on varmaankin joku esihenkilö, joka aikatauluttaa hänen tekemisensä. Et miten on sillä tavalla, että sinne ei niinku saada enempää kuin ne 6 potilastapaamista? Johtuuko se sitten siitä, että on yksi lääkäri ja sille samaan jonoon otetaan niitä keissejä, kun voisi olla vaikka 3 lääkäriä ja sitten semmoinen niinku jono, että sinne vaan niinku tulisi potilaita suurin piirtein tiettyyn ajanhetkellä, että kun jossain ovi aukeaa ja potilas lähtee pois, niin sieltä sit jonosta seuraava otetaan sinne, eikä niinku nimettynä sillä tavalla, että noissa niinku varsinkin jos tulee niitä no-show-tilanteita, että sitten pyöritellään peukaloita se seuraava puoli tuntia siellä. Et tässä työnohjauksessa, mitä siinä olisi semmoisia helppoja juttuja tehtävissä, jotta se saataisiin vaikka niinku 50% tai tuplattua tähän?
Mutta siis niin kuin sanottu, me ollaan puhuttu tästä Kilon ja Urjalan terveysasemien niin kuin ihme parantumisesta, ummet ja lammet, ja nyt vissiin Pohjois-Suomessa, oliko se Oulussa, missä te oli, niin ollaan tekemässä, on tehty samanlaisia, oliko se Lapin läänissä, mä en nyt muista, mutta siis jossain tuolla pohjoisessa oltiin kokeiltu tällaista kätevää tulokulmaa kuin, että hei, että annetaan niin kuin, sairaanhoitajien ja lekkureiden itse yrittää ratkaista tämä ongelma. Ja niin kuin viikossa kaikki ratkee. Jotenkin niin nyt pitäisi vaan niin kuin ajaa tämä tulokulma läpi ihan kaikkialla. Että nyt kuka tahansa niin kuin siellä jossain on pomoillut nämä hommat niin kuin ihan perseelleen, niin kuin valtikka nyt näiden tekijöiden käteen, ja ne saa sitten järkätä sen homman niin kuin parhaaksi katsovat, koska se on ihan selvä ja ilmeistä, että tämä niin kuin johtaminen tässä kuviossa niin kuin on umpisurkeeta ollut. Ja siis täysin anteeksi antamatonta. Siis täysin anteeksi antamatonta. Ihan samalla tavalla kuin, että joku porukka on tuhonnut Suomen peruskoulujärjestelmän. Ja nyt ei auta sanoa, että joo, mutta kato, kun oppilaat on hankalia ja jotain täällä ja on kännykkää ja muuta. Kaikkialla muuallakin maailmassa ihan samat jutut. Niin oppilaat ei ollut tekemässä niitä päätöksiä, joku muu on tehnyt ne päätökset. Niin, ja kaikkialla muualla maailmassa ihan samat haasteet, ja muualla maailmassa niin kuin esimerkiksi Viro niin nousee, niin kuin pystyy suoraan seinään, niin kuin näissä PISA-tuloksissa ja muissa. Ja nyt tämä sote-juttu on ihan sama asia. Me ollaan jotenkin niin kuin jauhettu tätä, että lottovoitto syntyy Suomeen ja Suomen terveydenhuolto on niin kuin helvetin hyvin kantimassa. No ei ole. Ja se tuli tässä Uuden Suomen artikkelissa ihan niin kuin valitettavan selkeästi läpi. Joo, ja sitten mä oon kuullut monelta taholta viime aikoina sitä, että mä oon niinku uskonut, että okei, Suomessa ylipäätänsä sillä, että joudut lääkäriin tai lääkehoitoihin tai sillä, että se on niinku maailman top notch. Sillä, että, kyllä sitäkin jotain nicheä löytyy. Joo, mutta me ruvetaan entistä enemmän jäämään siitä kelkasta pois. Me jäädään niinku vähän joka kelkasta pois. Ja tämä on niinku se niinku ihmetys tässä näin, että jos olisi vähänkään niin kuin joku Tucker Carlson tai joku tällainen, tiedätkö, tällaisiin salaliittoteorioihin uskovainen, niin voisi kuvitella, että niin kuin joku paha taho on uinut niin kuin julkishallintoon, valtionkonttoriin, valtiovarainministeriöön, niin kuin, tiedätkö, sote-alueelle, niin kuin kaikkialle, ja niin kuin yrittää vetää tämän systeemin niin kuin ihan paskaksi. Mutta jotenkin tuntuu, että asioita, mitä pystyy mittaamaan, niin niitä pitäisi jollain tavalla mittaa. Ja nyt niin kun tätä pystyy mittaamaan, että kuinka monta keissiä lääkäri pystyy hoitaa. Ja jos se on nyt tällä hetkellä 6, ja monessa muussa maassa se on niin kuin vaikka paljon enemmän, niin meidän pitäisi vaan tietää sitä määrää tekee. Unohtaa se laatu nyt sillä tavalla, että meidän pitäisi oikeasti saada tehtyä eka nyt sitä määrää, ja sen jälkeen rupeaa parantaa sitä laatua. Kun me ollaan jääty siitä määrästä niin tolkuttoman perään näitä muita maita, niin sen jälkeen tiedätkö, että se homma vaan maksaa. Mieti nyt esimerkiksi sitä, että nyt on paljon puhuttu näistä keikkalääkäreistä. Ottaisit sä julkishallinnon päättäjänä keikkalääkäri, joka maksaa 20 tonnia kuussa sun terveysasemalle, tekee sen 6 asiakastapaamista päivässä. Niin kuin sillä, että jos sä mietit sitä, että maksasinko itse tämän kustannuksen en tietenkään. Niin, en tietenkään. Niin semmoisia, niin kuin, jos vastineeksi saa 6 käyntiä päivässä, niin sitä ei kannata ottaa ollenkaan. Kannattaa pistää ne rahat tonne. Siis oikeasti. Joo, käyttää ihan mihin muuhun tahansa sen rahan. Mutta siis toisaalta mun mielestä täytyy se fokus nyt laittaa siihen, että niin kun pari hassua paikallista terveysasemaa on saanut nämä tilanteet haltuun. Muitakin hyviä kokemuksia on, kun annetaan niin kun niiden tekijöiden, eli ne, jotka tekee tätä työtä, suorittaa tätä duunia, niin antaa niiden päättää siitä, että miten nämä asiat hoidetaan, niin homma hoituu. Ja se niin kuin hoituu nopeasti. Se pullonkaula ja jonot katoaa niin kuin viikoissa, ei kuukausissa. Mun mielestä siis se on ihan käsittämätöntä, että niin kuin jollain niin kuin byrokratialla on saatu sössittyä tämä tilanne niin mahdottomaksi, että kun meillä on eläviä esimerkkejä Suomesta tälläkin hetkellä siitä, että miten nämä kuviot saadaan toimimaan, niin nyt pitää vaan niin kuin ottaa nämä käytännöt käyttöön kaikkialla ja laittaa ne toimimaan. Ja se, että näitä ei tehdä, niin siihen on niin kuin vissiin 2 syytä. Yksi on se, että ei niin kuin kehdata myöntää virheitä,
Mä en tiedä, jos ei pysty myöntämään virheitä, niin sitten ei ikinä opita, ja siltähän tämä vaikuttaa. Ja sitten tämä toinen on kannustimet. Että tässä ei, kukaan ei, vaikuttaa siltä, että kukaan ei joudu vastuuseen tällaisilta miljardiluokan tuhlauksilta, vai oletko sä kuullut kenestäkään, joka olisi ikinä joutunut mihinkään vastuuseen töppäilystä julkishallinnon puolella? Missä on julkishallinnon jalkapuu? Mihin se mille torille ne tunarit viedään ja pistetään siihen? Ei, mutta oikeasti. Oletko kuullut, että joku olisi joutunut vastuuseen? Yksityisellä puolella sä saat kenkää nyt edes. Että jos kaikki vaan pyörittelee peukku odottaa, että joku toinen tekee, niin eihän kukaan tee yhtään mitään. No joo, mutta sitten päästään tähän seuraavaan, joka nyt liittyy tähän samaan aiheeseen. Mutta hei, pakko sanoa nyt, että kun me keskustellaan tästä ja verenpaine nousee, niin voi olla, että me joudun tulla hoidattamaan mun verenpainetta sitten sinne terveyskeskukseen. Kohdelkaa meitä silkkihansikkaan. Niin, ja niin kuin sitten ymmärretään, niin sitten sä tuut sinne ja sä oot hankala asiakas ja sitten niin teidän takia me keskusteltiin Ei, mutta siis mä puhun tuosta aikaisemmin, että jos joku reseptin uusiminen ja tulee sun pöydälle ja sä et tiedä tästä potilaasta yhtään mitään ja nyt silloin lääkkeet loppu ja se tarvitsee niitä ja sun täytyy, ja se alkuperäinen resepti on kirjoitettu yksityisellä puolella ja sun täytyy siis kaivaa esille kaikki taustat ja jutut ja miettiä sitä, että voiko tälle antaa lisää lääkkeitä. Ja sitten sulla on 15 eri systeemiä, ja niin kuin me tiedetään, yksi näistä on nimeltä Apotti, ja se on niin hieno ja niin toimiva järjestelmä, että nämä hyvinvointialueet maksaa 33-100 miljoonaa euroa siitä, että ne pääsee eroon tästä järjestelmästä, jota ne ei ole koskaan käyttänyt. Hei Miikka, voisiko lyödä kiinni, että tämä Apotti on täydellinen katastrofi? Voidaanko onko se kohtuullista sanoa, että tämä Apotti on ihan paska järjestelmä ja täydellinen katastrofi? Mun mielestä se ei tee oikeutta täydelliselle katastrofille, niin kuin verrata Apottiin siihen. Niin, se on vähän ihan rankkaa niin määritteelle täydellinen katastrofi. Kyllä, että se menee vieläkin siitä ohi. Se menee vieläkin siitä ohi. Joo. Okei. Oletko kuullut, että kukaan olisi joutunut tai joutumassa tai kukaan olisi selvittämässä, että miten tällainen virhe on päästy tekemään ja kuka sen on tehnyt ja laitettaisiin jengiin vastuuseen? Se jalkapuu tuossa Kansalaistorilla, että joutuuko joku siihen? Ja mä tiedän, että oliko se nyt niin, että Accenture on ollut tämä konsulttifirma, joka on myynyt tällaista shaibaa, ja joku on sen sitten rakentanut, mä en tiedä näitä taustoja tässä, ja sitten Deloitte on todennut, että se on ihan paskasysteemi. Mä en tiedä, miksi Deloittea tarvitaan siihen toteamaan, että tämä on paskasysteemi, kun käyttäjät makselee satoja miljoonia euroja siitä, että niiden ei joudu ottaa käyttöön järjestelmää, jota kutsutaan Apotiksi. Niin. Onhan tämä siis ihan mieletöntä. Silloin kun tietotekniikka keksittiin joskus, 30, 40, 50 vuotta. ATK. Niin silloin ammoisina aikoina käyttöliittymät oli vaikeita, ne oli sysipaskoja. Nykyään käyttöliittymät, ne on helvetin hyviä. Kyllä. Et jos on semmoinen, että järjestelmä ei toimi tai tuntuu, että sä et opi sitä vartissa käyttämään tai intuitiivisesti. Niin, sillä tavalla, että vähän swipealle tässä, niin siinä on jotain vikaa. Kyllä. Ja Apotti, niin se on, tiedätkö blast from the past. Se on suoraan sieltä joskus tunkkaiselta 90-luvulta, sellainen rakenne käyttöliittymä. Mä oon jutellut käyttäjien kanssa, jotka oikeasti käyttää Apottia. Niin jengi on silleen, että oikeasti, että on monta työkaveria, jotka sanoo, että lähtenyt yksityiselle puolelle ihan vaan sen takia, että tätä shaibaa ei pidä käyttää. Mietin nyt itse, että jos sä oot sote-alan ammattilainen, sä oot 8 tuntia töissä siellä, ja se Apotti, se on käytännössä sun lähin työkaveri. Sä hinkkaat sitä Apottia aamusta iltaan, ja koko aika se käy sun hermoille. Se on ihan selvää. Kyllähän me ymmärretään tämä. Ei me keskenämme nyt tiedetä tästä systeemistä tarpeeksi, että me voitaisiin oikeasti laittaa, osoittaa konkreettisella tavalla, että miten tämä asia pitäisi hoitaa. Muuta kuin me voidaan vaan kyseenalaistaa sitä, että jos yhdessä maassa joku järjestelmä maksaa parisataa miljoonaa ja me maksetaan miljardeja ja se ei toimi, niin ei tästä oikein ympäri pääse, että silloin tämä homma on mennyt plörinäksi
kuka joutuu vastuuseen, se on se, mitä me peräänkuulutetaan ja niin kuin, mitä tietää itse, että niin kuin ihmiset jännästi toimii paremmin, jos niillä on oikeat kannustimet ja niillä on sitä tekemistä mitataan oikealla tavalla. Pakko sanoa semmoinen, että varmasti osa tätä sote-kentän, tätä paisuvaa kustannuspottia olisi tämä ATK-ratkaisu. Ja se pitäisi nyt oikeasti miettiä tässä vaiheessa, tekee se roadmappi tästä 5-10 vuotta, miten se tehdään. Tämä oli tämä... Siis tämä saa vuodessa tehtyä. Mennään vaikka sellaisella niin kuin massamuistilla, otetaan tuosta niin kuin toi Viron lautta tuonne noin, mennään sinne, downloadataan siihen sen niiden järjestelmä, tuodaan se tänne, pistetään se pystyyn, niin kuin, aletaan käyttää sen Apotin ohessa ja sitten siinä vaiheessa, kun todetaan, että joo, no, tämä on niin kuin 100 kertaa parempi ja tämä toimii, niin sillä mennään ja vedetään, niin kuin, kuopataan Apotin niin kuin suosiolla ja laitetaan väkeä vastuuseen oikeasti. Ihan käsittämätöntä tällainen pelleily. Mennään eteenpäin, tässä menee niin kuin tässäkin tulee huonolle verenpaine. Oliko tämäkin vähän semmoinen? Että nyt me joudutaan taas sinne terveyskeskukseen huolettavaksi. No niin, mutta sulla, entäs mitä sä olit huomannut ja googlettanut mielenkiintoisia aiheita? No ihan tämmöisiä ihan uusia uutisia, niin kuluttajaluottamus. Se on nyt sekä yrityksille että kuluttajilla, niin se on nyt tosi alhaalla. Siis tässä on nyt odoteltu liian kauan varmaan näitä korkojen laskuja, mitä ei ole kuulunut vielä. Et aina pientä semmoista pilkettä valoa tunnelin päässä, mutta ei ole kuitenkaan lähtenyt laskuun. Ja porukka on nyt kärvistellyt sitten kassansa kanssa. Ja nyt on ehkä se huolenaihe tässä myös, että monet firmat niin on kyllästynyt siihen, että ei tässä nyt oikein tämä maailmantalouskaan rokkaa tässä. Että oikeasti nyt pitää pistää vähän muutosohjelmaa liikkeelle. Se muutosohjelma tarkoittaa aina sitä, että tehdään joku ohjelma, millä sitten vähennetään porukkaa. Semmoista on liikenteessä tässä, että jollain tavalla vähän, että vaikka kevätaurinko yrittää paistaa risukasaa, mutta tämmöisiä talousrintamalta kuuluu tämmöisiä synkkiä uutisia. Joo, ja mä tiedän, että meitäkin kritisoidaan siitä, että me puhutaan pelkkää ikäviä asioita, ja näinhän se on, että niitä on niin kuin paljon niin kuin Rahapodin-jaksossakin nyt käsitelty. Mutta tässä on ehkä myöskin hyvä sanottaa sellainen niin kuin pääperiaate, mitä ainakin mulla on, että niin kuin, ensin, jos sä haluat muutosta aikaiseksi, niin sun on ensin todettava, mikä se nykyhetki on, missä me ollaan nyt, ja katsottava sitä totuutta, niin kuin sitä niin kuin todellisuutta, niin kuin speleegaan. Ja sitten kun sä oot tajunnut, että okei, tämä homma on oikeasti nyt näin. Suomen talous on niin kuin juna, jossa on paljon vaunoja, josta se vetori on lähtenyt omille poluille ja tämä niin kuin vaunuletka niin kuin on pysähtymäisellään. Ja mikään ei tule sitä lähettää uudelleen käyntiin ennen kuin keksitään sinne uusi veturi. Tulee alamäki. Jessasko se sitten? No tulisikin alamäki. Ja sitten meillä on niin kuin, julkishallinto on niin kuin, tullut jostain syystä käsittämättömän tehottomaksi. Tehdään ihan järjenvastaisia päätöksiä vähän kaikilla tasoilla. Niin kuin, ei viitsitä mainita mitään Uniperia tässä kohtaa enää ja ei puhuta Carunasta eikä puhuta siitä, että muutetaan varmaa kiinteätä korkoa, joka maksaa 50 miljoonaa vuodessa valtiolle, niin muutetaan se muuttuva korokkoiseksi just ennen koron nousuja ja ei puhuta tällaisista, mutta niin kuin oikeasti meidän on pakko niin kuin tajuta, että niin kuin nyt menee koko ajan, jokainen asia menee perseelleen. Kaikki menee huonompaan suuntaan. Nyt on hallitus, joka yrittää korjata tätä, joka tarkoittaa käytännössä sitä, että se niin kuin nostattaa vielä enemmän tällaisia tunteita, että Suomi on epäoikeudenmukainen, asiat on perseellään, kaikki on niin kuin pielessä. Mutta yhtä lailla niin se on niin kuin pakko tarttua siihen todellisuuteen ja tehdä sille jotain. Ja sen takia niin kun, se on niin kun, mun mielestä niin kun sinänsä ihan perusteltua, että mekin Rahapodissa käsitellään näitä asioita, jotka on pielessä, jotka on niin kun siis ilmiselvästi pielessä, niin että niin kun tietoisuus tästä, että nämä asiat on oikeasti pielessä ja nämä on hoidettu ihan sysipaskasti nämä jutut,
että tämä ei niin kuin vetele enää. Että niin kuin, nyt on pakko tarttua härkäisarvista, pakko tehdä asioita, pakko nostattaa kunnianhimoa, pakko nostaa niin kuin tekemisen meininkiä, pakko tehdä enemmän, parempaa, vähemmällä. Eli EPV. EPV. Joo, monta pakkoa. Mutta tämä kuluttajaluottamukseni, ehkä se voisi melkein sanoa, että pulssimittari numero 1, kämpät. Niin tuossa oli jotain dataa, että alkuvuonna ne oli -5% tullut sitten taas niin kuin vuoden takaisen tilanteeseen. Niin. Mutta en mä tiedä yllättääkö nyt oikeasti ketään. Siellä oli kiinteistön välittäjät melkein koko viimeisen puoli vuotta. Ne huusi vähän suttaa, että tiiäksä, niin kun nyt on porukkaa on näytöillä ja kohta lähtee tiiäksä, mopokaislikosta. Niin, että lähtee niin bisnekset liikenteeseen. Niin, bisnekset liikenteeseen. Nyt on viimeinen hetki ostaa kämppää. Ja nyt kun katsoo näitä tilastoja, kauppaa ei tehdä, hinnat laskee, ei niillä näytöillä ketään käy. Ja kyllähän ne kiinteistövälittäjätkin on sitten vähentänyt porukkaa. Että kun Provikalla sä myyt, niin siellä jos ei kauppa käy ja hinnat mataa, niin eipä siellä sitten paljon tuottoakaan tule. Mutta toikin oli semmoinen, että se oli melkein bullshittia näin jälkikäteen katsottuna. Ei siellä ollut mitään niinku kauppoja edes virjäämässä. Ja vaikka ne veromuutoksetkin aiheutti semmoisen nanosekunnin mittaisen ehkä sprintin, että jollakin kannatti niinku tehdä ne ensiasunnon kaupat vaikka ennen niillä vanhoilla veroilla, niin se oli kyllä häviävän lyhyt hetki sitten. Kyllä. Siinä. Ja siis vaan laitaaksemme niin asiat perspektiiviin, niin esimerkiksi Helsingin Töölössä niin kaksion hinta on tippunut niin kuin 50 000 eurolla. Et se on niin kuin aika paljon rahaa verrattuna siihen, että jos sä oot ostanut kämpää, niin nyt siitä sä oot lyhentänyt sitä 2-3 vuotta, niin sä et ole varmastikaan lyhentänyt sitä 50 tonnia. Eli sä oot nyt käytännössä niin kuin aika syvästi pakkasella sen kämpään hankinnan osalta. Mutta jälkikäteen, jos katsotaan nyt vaikka näitä kämpissä, silloin kun korko oli nollassa, niin voidaan sanoa, että täällä oli kupla. Kyllä. Ja tarkoittaa sitä lähinnä, että pankit, jotka harrastaa asuntoluototusta, ne ei jeesannut tätä tilannetta. Ne oikeasti vaan pisti sitten niin kuin bensaa liekkeihin ja melkein pakotti ihmiset ostoksille. Että joo, että kämpät loppuu kohta kesken, että kilpaillaan ihan hemmetisti tästä. Et kyllä sä tarvit ton pienen kolmion täältä jostain, tiedätkö, lähiöstä 400 tonnia ja siinä on perheen maksusuunnitelma seuraat 30 vuotta. Niin oletko koskaan saanut 400 tonnella kolmion Helsingistä? No, heitetään nyt joku esimerkkihinta, mutta mä tarkoitan sitä, että oikeasti niin nämä oli ihan täynnä niin kuin, kuplantuneet ne hinnat. Niin, siinä on monta syytä. Valtiovalta tekee tyhmiä vaatimuksia myös siihen, että siitä tulee rakenteellisesti kallis rakentaa, mutta siellä on niin kuin, kaupunki ottaa niistä vuokratonteistaan sitten, mitä ei edes kuulu siihen 400 tonnia täällä omansa pois. Rakennusliikkeet, pankit, se on kuin jaettu se kakku. Ja kukaan ei oikeasti jeesaa sitä nuorta perhettä, joka vaikka niin kuin tekee sen maailman isomman päätöksen ja jää oikeasti nalkkiin siitä kiinni siihen. Sanotaan nyt, että vaikka se 25 vuotta on niin ihan heittämällä se, että millä sä sitä lyhennät. Ja käytännössä kaikki nettotulot, mitä sä saat siihen, niin sä isket kiinni. Ja mitä sulle jää? Joku 60-74 hikinen kolmio jostain, tiedätkö, lähiöstä. Ja loppupeleissä, niin nyt jos niin katsoo, niin näitä kämppien hinnat on tullut alaspäin, mutta mun mielestä ne ei ole tullut vieläkään tarpeeksi. Totta kai sitten kysyntä ja tarjonta jossain vaiheessa, niin voi olla, että se katkaisee. Sehän ei mielipide siis se, että hinnat ei ole tullut alas vielä tarpeeksi, vaan se on niin kuin todennäköisesti fakta, että niin kuin tähän uuteen maailmaan katsottuna, niin nämä hinnat on edelleen liian korkeat. Eikö se nyt on se, että silloin kun oli se korko nollassa, niin kukaan ei kattonut, mikä sen kämpän hinta oli. Mä en nyt sano, että miten sä rahoitat sitä. Mä katson vaan, että mitä se oikeasti, kuinka monta tonnia se maksaa niin kuin neliö. Että okei, rakenteellisesti tämän hintaan sanotaan vaikka 3 tai 3,5 tonnia, nyt se myydään sulle 6 tonnilla. Ja ei muuta kuin nimipaperi. Ja pankit ja kaikki, tiedätkö, että joo, hyvä homma. Mutta nyt kun sä oot vähän pulassa sen kanssa sitten, tiedätkö, että kun hinta on laskenut, mahdollisesti pitäisi päästä eroon siitä, niin pankit tuu niin
senttiikään vastaan sitten minkäännäköisissä järjestelyissä. Jos sä otat dunkkuu sillä sun kaupalla, sä otat sen dunkkuu. Ei sille maha mitään. Se on just näin, ja se niin kuin varallisuusjarro, mitä tällaisista päätöksistä syntyy sun elämänkaarelle, on valtava. Ja sitten kun talous menee niin kuin ihan happamaksi, niin sitten pankit, kun on tällä tavalla työntänyt lainaa kaikkien syliin ja näiden kivijalkoasuntojen arvot ei ole enää samassa paikassa, niin sitten ne vetää jengit niin kuin konkurssiin ja vie kämpät alta ja vielä niin kuin viimeisenä silauksena vaatii sitten veronmaksajia peilaamaan heidät. Tämä asuntojuttu on semmoinen, mikä kiinnostaa montaa. Ja voidaan melkein sanoa, että silloin kun korko oli nollassa, niin se oli Suomen talouteen nähden, niin se oli liian alhainen. Se oli varmaan jokaisen liian alhainen, mutta se oli etenkin Suomen talouden niin kuin liian alhainen siihen maailman aikaan. Ja nyt taas, kun me ollaan kipristelty tämä viimeiset 2 vuotta, niin nyt taas tähän sakkaavaan Suomen talouteen, niin tämä on aivan liian korkea. Mutta nyt kun tämä on EKP, tämä on iso tämmöinen euroalue, niin osa näistä maista ei ne ole näin pahasti hapoilla niin kuin Suomi tällä hetkellä. Ei tietenkään. Niin, niille tämä on silleen, että menettelee vielä tämä korkotaso siihen talouden muuhun jyskyttämiseen suhteutettuna. Kyllä. Mutta tämä Suomen tilanteessa, niin tässä ollaan vaan niin kuin kädet ristissä odotella, milloin ne korona-alennukset oikeasti tulisi. Niin, ja sitten jossain rahapodissa niin kuin itketään sitä, että niin kuin 20 vuoden niin kuin huonojen päätösten ketjua. Niin kuin, ja tässä se ongelma on, että niin kuin näihin pitäisi puuttua, tämä pitäisi saada jotenkin yhdessä nyt ymmärretään, että tämä homma on niin kuin, nyt tässä käy tosi huonosti, jos me ei niin kuin yhdessä aleta puhaltamaan yhteen hiileen ja tekemään oikeita asioita. Tämä on niin kuin ehkä se mun mielestä se pointti. Mutta tuliko nyt viimeinen varoitus tästä? Semmoinen kaveri kuin Peter Seelikson, taidat tuntea aika hyvin hänet. Joo. Hän kertoi, että antoi tämmöisen karun varoitukset. Suomi on nyt Argentiinan tiellä. Me ollaan joskus aikaisemmin Rahapodissa, niin me ollaan puhuttu, että Kreikka on Suomen tiellä, Suomi on Kreikan tiellä, Italia on Kreikan tiellä, Italia ja Kreikka Suomen tiellä, mutta nyt oli uudenlainen varoitus, Suomi on Argentiinan tiellä. Martti, mitä tämä niinku tarkoittaa? Sä tunnet Peterin. No Peter tykkää taloushistoriasta ja hän on aika lukeutunut mies ja aika myöskin lahjakas sellainen ja myös niin kuin verbaalisesti lahjakas ja mielipiteeltään lahjakas siinä mielessä, että ollaan me oltu hänen kanssaan erikin mieltä, mutta silloin kun olin hänen palveluksessaan, mutta kyllä niin kuin Peterillä on vähän tapana, että hänelle ei ole ulostuloa, ellei hänellä ole jotain mieltä, jotain painavaa sanomista, joo. Jos hän vertaa niin kuin Argentiinaan, niin se tarkoittaa sitä, että 83 vuotta sitten niin Argentiina oli yksi maailman vauraimpia maita. Joo. Syntyykö sellainen assosiaatio, jos mä sanon sana Argentiina sulle nyt? No ei varmaan viimeaikaisesti. Joo. Ei. Ja Milei, uusi presidentti, on tehnyt hartiavoimin duunia ja sanoi kysynyt Elon Muskiltakin, että mitä se vaatii, että hän investoisi seuraavan kerran Argentiinaan, ja Elon Musk on käynyt sieltä häneltä moikkaamassa ja todennäköisesti kertonutkin sen hänelle ja näin, mutta siis se, mitä on tapahtunut Argentiinalle, on ollut just siis ihan tätä samaa, mitä Kreikalle on tapahtunut, paitsi että vielä niin kuin rankemmin, että siellä on niin kuin tällainen kaikille kaikkea tyyppinen vallanpitäjä doktriini pääsi silloin aikoinaan valloilleen, ja sitten se tehottomuus on tukehduttanut sen talouden ihan romuksi, ja maailman valuuttarahasto on käytännössä se on ollut holhouksessa. Se on ollut holhouksessa jo viimeiset ties kuinka monta vuotta, ja niillä ei ole käytännössä niin kuin mitään niin kuin omaa sanomista sille, että mitä asioita pitäisi tehdä. Ja sitten tulee se kauhea matokuuri. Ja taas kerran, niin kuka tässä kärsii, niin eihän se ole niin kuin ne päättäjät, jotka on näitä huonoja päätöksiä tehnyt, kukaan ei joutunut taas sielläkään. Siellä Buenos Airesissa kukaan ei joutunut jalkapuuhun sitten? Ei ole joutunut jalkapuuhun, eikä edes niin kuin joutunut vastuuseen, eikä kukaan ole saanut bonareita siitä, että ne tekee oikeita päätöksiä, ja näin siinä sitten käy. Okei, mutta
mä olin hetken aikaa, että Suomen Argentiinan tiellä, että liittyisikö tämä sillä tavalla, että Suomi tekee jalkapallossa samoja hyviä juttuja, niin kuin Messi on tehnyt Argentiinassa, mutta se ei nyt tarkoittanut sitä, eikä Peter Vissi ole jalkapallomies. Hän halusi nyt painottaa sitä, että Suomen pitää nyt keskeyttää jotain, siis katkaistaa jonkun näköinen kierre, mikä on niin kuin alkamassa täällä selvästi, joka muistuttaa sitä, mitä tapahtui Argentiinassa. Ja koska niin kuin, nyt ei puhuta enää Kreikasta. Kreikka oli semmoinen esiaste tässä. Ja nyt on niin kuin Argentiina, mä en tiedä mikä on Argentiinasta seuraava sitten. Onko tässä No se on sitten Suomi. Niin, tai siis, että onko se niin kuin Pohjois-Korea sitten seuraava, että Suomi on Pohjois-Korean tiellä sitten seuraava varoitus, jos tästä Argentiinasta mennään läpi. Suomi on ihan omalla tiellä siinä sen jälkeen, mutta että... Mutta ei me varmaan nyt haluta sinne IMFn holhoukseen. Ei, ja tässä niin kuin tavallaan on kyse siitä, että Suomessa tehdään paljon hyviä asioita. Meillä on ollut näitä startup-paajia ja muita tällaisia. Siellä oli tällainen niin kuin positiivisen valon saareke, linnake tavallaan tässä niin kuin Suomen skeneessä ylipäätänsä. Ja on paljon hyviäkin asioita ja näin, mutta jotenkin niin kuin, musta tuntuu, että meillä ei ole sellaista yhdessä tekemisen meininkiä, vaan me kampitetaan ja kiusataan toisiamme. Niin kuin paitsi Suomessa, niin myös eduskunnassa ja niin kuin ei ole sellaista yhteistä niin kuin kriisitietoisuutta, ei löydy, ei sit millään. Tiedätkö, mistä mä huomaan sen? Nyt kun on ollut näitä pahoja leikkauksia, mistä on niin kuin jo osa tehty päätöksiä, niin ootko nähnyt yhtään tahoa, joka nauttii julkista rahoitusta, joka olisi kertonut, että kiitos. Se oli ihan ok ottaa meiltä kolmannes vaikka rahoituksesta pois. Me toimitaan nyt tehokkaammin tästä eteenpäin. Ei. Sieltä alkaa se niin kuin mustutus ja lobbaus siitä, että nyt niin kuin kaikki räjähtää, kun meiltä viedään nyt joku tietty osa tästä. Et siis ei ole sitä. Ei ole sitä yhteen. Tiedätkö, että jos tämä on se, niin kuin se Suomen talous, joka nyt sakkaa kiihtyvällä tahdilla, mitä Seeliksi onkin tässä varoittaa, niin ei täällä kukaan halua tehdä näitä minkään näköisiä leikkauksia tai sillä tavalla, että oikeasti käärisi niitä hihoja tai oikeasti järjestellään nämä asiat uudestaan ja tehdään asioita fiksummin. Ei, ja siis toi on mun mielestä tulevaisuudessa. Mutta tässä saattaa myös olla esimerkiksi vaikka eläkeläiset. Ne on saanut nyt immuniteetin. Heiltä ei voi rouhasta enää yhtään mitään, mutta tätä pitäisi ehkä miettiä sillä tavalla, että sen takia heiltä ei ehkä voi rouhasta mitään, koska he on niin kovin äänestämään. Mutta mitä jos? Miettisi tätä äänestyskuvioa sillä tavalla, että ottaisi nuoria enemmän mukaan, eli laskisi sitä 15 tai 16 vuoteen tätä äänestysikää, että he saisivat oikeasti tulla ja vaikuttaa. Että kun asiat, mitä tehdään nyt, ne vaikuttaa sitten heidän elämään pitkäaikaisesti. Mutta sitten taas insentiivi eläkeläisillä pysyy työelämässä mukana olisi se, että sitten kun menet eläkkeelle, et ole enää äänioikeutettu. Eli sä voisit itse kontrolloida sitä, kuinka kauan sä haluat olla mukana vaikuttamassa ja vastineeksi siitä sä saat sitten äänioikeuden. Nykyisin se on niinku ikuinen ja ne on kaikkein se kiimasin porukka, jotka haluaa oikeasti äänestää. En tiedä, onko sellaisia eläkeläisiä, jotka oikeasti äänestää Suomessa niin, että tuleville sukupolville, niiden omille lapsille käy huonosti. Niin, mutta kun nyt ollaan se, että nyt oikeasti, tiedätkö, silloin kun kaikilla oli kaikkea ja velkarahaa löytyi, niin kaikki pystyttiin pitää jollain tavalla tyytyväisenä. Nyt alkaa seuraavaksi se politiikka, että mulle sulle, tai siis oikeastaan mulle niin kuin politiikka, että tässä taistellaan vaan siitä, että kuka saa ne jäljelle ovat eurot. Kuka maksaa, kuka saa ne. Ja tässä ei ole enää sen solidaarisuuden kanssa enää mitään tekemistä. Niin, no se on totta, että sitten kun laiva uppoaa, niin kaikki käytöstavat loppuu. Laiva uppoaa ja sieltä on vaan siellä on liian vähän pelastusveneitä, mä en tiedä mistä historian tapahtumasta tämä tulee mieleen. Ja sitten ja siinä vaiheessa, kun paniikki iskee, niin kaikki vaan yrittää pysyä itse hengissä ja näinhän siinä käy. Että se on se viimeinen kujanjuoksu sitten siinä vaiheessa. Niin mä tarkoitan sitä, että nyt kun Suomi on tässä tilanteessa, missä se on, niin kaikki keinot voisi olla käytössä. Myös tämän tyyppisiä asioita voisi. Niin aika juoksee, mutta olisiko se vikana aiheena tässä tämän päivänä mediamehustelussa vai miksi me kutsutaan tätä sessiota? Istutaan tässä kahdestaan sohvalla ja nautitaan sumppia ja mietitään näitä tuoreita taloushommia, niin Fortum. Ei taas. Yllättikö se, että Fortum vetäytyy Intiasta?
Hetkinen. Otas nyt, kelataan tätä asiaa vähän uudesta, niin kuin alusta. Että siis Suomen valtio omistaa suuren osan tällaisesta energiayhtiöstä, jonka nimi on Fortum. Pohjoismaisesta energiayhtiöstä, jonka nimi on Fortum. Ja sen niin kuin, tavallaan niin kuin tahtotila siinä on se, että varmasti pidetään huolta siitä, että Suomessa riittää niin kuin energiaa, eikö? Lämpöä ja energiaa. Eikö se ole se bisnesidea? No se on, sen takia silloin on annettu nämä ydinvoimalatkin huolettavaksi, että hoida ne sitten. Niin ne hoitaa ne, okei. Nyt ne sitten siis lähtee Intiasta, lopettaa siellä jonkun aurinkopaneelibisneksen ja autojen sähkölatausbisneksen, koska ne ei tiennyt, ne ei niin kuin yksinkertaisesti osannut toimia siellä Intiassa, koska siellä ei standardisoitu mennyt läpi, niin jokainen sähköasema, mikä on, niin lataa vaan yhdenlaista autoa, ja ne ei saanut niin kuin näitä paneeleitakaan vissiin pystyttyä, ja hassua kyllä, niin tässä uutisessa, niin perusteluksi tälle lähtemiselle, niin sanotaan, että niin, tämä ei ole niin kuin meidän ydinhommaa, tämä homma, olla Intiassa. Niin sen takia ne nyt myy sen Intia-bisneksensä pois. Niin, mutta se oli pohjoismainen energiayhtiö, joka on Intiassa. Jo se lähtökohtaisesti, Mutta hetkinen, eikö tässä niinku sit väkisinkin tule vähän mieleen sellainen kysymys, että miten ne ylipäätänsä on siellä Intiassa? Jos ne nyt toteaa, että tämä ei ole meidän liiketoiminnan ydin tekemistä, niin sen takia me lähdetään Intiasta. Miten se voi olla, että ne on ylipäätänsä päätynyt sinne Intiaan? No sanotaan näin, että jos mä katson nyt Fortumia, valtio-omisteinen yhtiö, joka ei voinut omistaa sitä näitä Caruna-verkkoja sen takia, kun niistä ei pystynyt tarpeeksi härskisti ottaa tuottoa holding-yhtiön rakenteella, niin miten sä niin oot lähtenyt jonnekin Intiaan? Eihän siellä ole, se on villiläinen meininki siellä. Miten tuommoinen valtioyhtiö niin pyörii siellä niin muiden kapitalistia jaloissa? No, miten se voisi siis onnistua tämä koko homma? No mä en ymmärrä tätä kuvioa. Ei se ilmeisesti onnistunut Elon Muskillekaan, ainakaan vielä. Niin en mä tiedä sitten, miten se olisi Fortumille onnistunut. Se nyt ei yllättänyt meitä oikeastaan millään tavalla. Se on Uniper, joka oli lähes täysin Fortumin omistama, joka omisti osuuksia ydinvoimaloista. Se olisi käytännössä voinut siirtää sen toisesta taskusta toiseen taskuunsa. Periaatteessa näin. Joo. Ja se olisi pitänyt viimeistään tehdä siinä vaiheessa, kun mietitään, että okei, jos me lähdetään sieltä Saksasta, lopetetaan tämä Uniper-hommat, Saksa ei ole Pohjoismaita, me ollaan pohjoismainen energiayhtiö, niin viimeistään siinä vaiheessa me oltaisiin otettu ne mukaan sitten, osana neuvottelupakettia. Niin Fortumin liiketoimintahan on uusiutuva energia, jonka takia voi ylipäätänsä kysyä, miksi ne meni ostaa Uniperin, joka polttelee hiilikasoja siihen tahtiin, että yksi heidän hiilivoimala tuottaa enemmän hiilidioksidia kuin koko Suomi yhteensä. Kaikki sinä, minä ja kaikki meidän isovanhemmat ja mummot ja tehtaat ja tuotantolaitokset ja dieselit, jotka pyörii täällä, niin enemmän kuin sitä, niin olisi nyt siinä vaiheessa, kun Fortum huomaa, että okei, Uniper joutuu liiriin, tämä on menossa niin kuin perseelleen tämä koko homma, sitä pitää pääomittaa, sitä, tätä ja ja se menee perseelleen sen takia, että Saksan valtiovalta on päättänyt, että sähkösopimuksen hintoja ei voi rukata, eli se on niin kuin tavallaan Saksan päätösvallan näpeissä se, että uppoako se Uniper vai ei, niin olisihan nyt siinä voinut sitten, kun omistat kuitenkin käytännössä koko Uniperin, niin olisithan sä alun perinkin voinut siirtää ne vesivoimalat ja ydinvoimalat sun omaan taseeseen, kun se on sitä sun ydinliiketoimintaa. Eikö? Kyllä. Niin jostain syystä joku virkamies jossain, sori vaan, tuossa kohtaa, kun tilanne alkoi olla päällä, niin sitten löi kiinni, että niin Fortum ei saa ostaa näitä vesivoimaloita ja ydinvoimaloita nyt. Ja mä en ymmärrä sitä, että mitenkä niin ostaa, kun hän omistaa sen jo. Ja tästä päätöksestä on suurin osa niin kuin vedetty mustakynällä niin kuin näitä taustoja, että taas on kyse siitä, että me ei nyt taas tiedetä, mutta siis kyllähän se niin on, että tästä niin kuin Fortum Uniper sekoilusta tai Fortumin sekoilusta viimeisen 10 vuoden aikana,
se on niin käsittämättömällä tasolla julkisen tiedon varassa tai julkisen tiedon avulla, kun sitä tulkitsee, että kyllä tuossa olisi mun mielestä, jos ei muuta, niin yleisellä syyttäjällä sitten syytä alkaa kaivelemaan läpi näitä asioita, että kuka on tehnyt mitäkin ja siis millä vastuulla. Niin, me haluttaisiin varmaan tämä rahapodis. Nyt on kuitenkin esimerkiksi tässä Uniper-keissistäkin jo pari vuotta aikaa jo. Niin. Että tässä on mennyt vähän niin kuin vettä Vantaajoissa virrannut. Niin vesivoimalassa. Löytyisikö tästä nyt joku syväkurkku, joka tuntisi näitä taustoja, koska tässä on puhuttu näitä ja kukaan ei halua kertoa, että kuka päätti mitä, milloin päätti, kenen kanssa, kuka ehdotti, kuka oli mukana. Me tiedetään, että tässä mukana oli paljon porukkaa. Kyllä. Oli niin kuin poliitikot. Sitten oli se omistajaohjaus mukana. Sitten oli Fortum mukana. Sitten oli Uniperilla omat johtajat siellä Saksassa mukana tässä, Saksan poliitikot. Sitten oli vaikka Borenius oli mukana jeesamassa valtio lainopillisesti tässä. Et porukkaa oli. Mutta mistä me löydetään nyt semmoinen syväkurkku, joka tuntee nämä niin kuin taustat, tietää ne memot, mihin on niin kuin tummennettu näitä päättäjiä, summia, ehdotuksia. Kuka sanoo mitäkin. Ketä oli paikalla, niin kuin tämmöisiä faktoja. Mä luulen, että nyt, tiedätkö, tämä on ihan samanlainen kupru, kun jos miettii vaikka pankkikriisiä 90-luvulla, onhan siitäkin tehty kirjoja. Mitä nyt pihistellään nyt, että tänne sohvalle istumaan ja kertomaan sitten, että oikeasti, että mitä tapahtui, minä olin siellä paikalla tämän aloitteesta ja tiedätkö, että tämä ehdotti näin ja toi hoiti tämän homman. Ja mulla on idea. Joku juristifirma ei tietenkään pysty, koska asiakasvaitiolovelvollisuus. Sitten paikalliset tällä hetkellä Fortumissa töissä olevat juristit ja muut, nekään ei voi kertoa siitä mitään tietenkään, koska se on, ja niillä on niin kuin gag order niin kuin forever after, koska se mitä tapahtuu siellä oman organisaation sisällä, niin kuin se jää sinne. Täällä löytyy niin kuin muutama heikko lenkki, poliitikot. Löytyykö yhtäkään poliitikko, joka on istunut mukana näissä neuvotteluissa? Joku eläköitynyt henkilö? Tai miksei se yleen katsottu sihteeri, jolle nämä kaikki sikaniskat on niin kuin aina kaatanut kaiken paskan tekemisen ja juristit on niin, lähtenyt. Kampanjaviinereitä! Joo, niin ja juristit on sanonut, että hei, tuo kahvia. Mä oon tehnyt duunia tässä jo 4 tuntia ilman kahvia. Sinä sihteeri, joka kuuntelet meitä tällä hetkellä, tuu päästään rahapodilaiset ukot, vihaiset keski-ikäiset tyypit niin kuin tästä surkimuksesta. Tuu kertomaan meille, miten tämä meni näin, niin että meitä ei niin kuin kaiva tämä asia enää. Et päästään meidän niin kuin tavallaan piinasta, ikuisesta piinasta. Et kun tämä on niin järjenvastaista kaikki, julkisen tiedon varassa, niin tuu kertoa meille, pistetään tämä pallo pyörimään täältä rahapodista käsiin, sitten mä lupaan, että eihän mä voi luvata, mutta että mä väitän, että tästä voi tulla, tiedätkö, niin kuin, valmiita kirjamaksuja sulle ja elokuvaoikeuksia ja kaiken näköistä, kun tämä on kyllä sellainen härveli, että niin vähän kun katsoo tätä keissiä, tämä näyttää hurjemmalta käsikirjoitukset, mitä Hollywoodissa ei niin kuin kukaan osaisi kirjoittaa. Mutta niin onko se oikeasti näin? Mieti. Oikeasti, jos joku olisi kirjoittanut tällaisen kirjan hatusta, niin kukaan ei lukisi sitä, koska se on liian uskomaton. Niin, sille, että tässä on, mä oikein tiedän, että onko tämä niinku kauhukertomus, onko tämä joku thrilleri, onko tämä komedia, silleen, että tragikomedia. Niin, mikä on tämä genre, missä tämä... En tiedä. Ja vaikka se on niin käsittämätöntä, että vaikka siis jonain päivänä me saataisiin tietää, mitä tässä oikeasti on käynyt, niin tässä on niin kuin sekoiltu niin täydellisesti koko matkaan, että siis tätä ei selittämällä pysty niin kuin mitenkään niin kuin hohdokkaaksi selittää. Ei ole sellaista niin kuin käärmeen lumoajaa, joka pystyy selittämään tämän jotenkin hyväksi. Hei, onko Suomella varaa jättää? Niin kuin pakkopää on penkoa, siis ihan pakkopenkoa. Mutta sitä varten nyt se syväkurkku. Missä sinä olet? Tule tähän meidän sohvalle tai anonyymistikin voi lähettää meille tietoa. Joo, meillä voi lähettää ihan niin kuin Wikileaks-tyyppisellä tavalla lähestymistulokulmalla, niin voi lähettää
tietoa. Mä luulen, että Suomen kansa haluaisi tietää tästä vähän enemmän. Olisi jollain tavalla kiva keskittyä näihin startup-tyyppeihin enemmän, koska tässä niinku, se on suunnilleen se ainoa tosiaan saareke niinku tässä suomalaisessa talouskeskustelussa, joka on jotenkin, niinku, jos on toiveen häivää. Niin, eli nyt vaan kun keskitytään näihin oikeasti, mitkä täällä on isosti tulilla, niin me saadaan vaan verenpainetta, joudutaan nyt sinne apotin hoitamaksi sitten tänne terveyskeskukseen. Kiitoksia tästä. Laittakaa kaikki tiedot, mitä Uniperistä löytyy, niin katsotaan, millainen setti saadaan sitten kasattua niistä. Ja ei muuta kuin #rahapodi@nuude.fi. Ensi viikkoon. Moi moi. Moi. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.